Tohki mä lähdepä komentaa niitten tossa toi yksi on murkkupesässä. Justiinsa tällä hetkellä. Ottakaa. Sekä kaikki murkut. Älä nyt tuu siihen mun puheen. Kohan yksi murkku nyt löytyis. Tuonne meni just äsken tonne koloon yksi murkku. Tuonne on tuolla. Tuolla tuli. Ei se näy tässä. Kakka. Se on nyt tossa. Se huitis. Se liikkuu tossa. Tuolla. Se yksi tykkäs niin istua tuolla, niin etsitääpä se. Ja viedään murkkupesässä tuolla. Ja hyppää sit. Se on toi tossa noin. Hyvä. Siinä. No tosi. Enempää. Ei enempää. Ottakaa. Nyt ei kissa koukku. Mennään. Tuolla. Nyt mennään. Tuolle älä rimpuile. Älä puhua. Mä oikein kahvin äsken. Mutta siellä on sun paikka tässä nyt. Oi vitsi, on täynnä murkkuja. Ei vitsi. Joku se äkkiä tuuki mun tykö. Mennään takaisin. Ja ne tullaan sit perästä. Pym pym. Joku kävi kakalla. Siellä ne vaan ai kiipele. Siinä on Tuhkimo! Pepe! Tää ihmettä. Oho! Harmika toi hyppy ei näkynyt. Nyt. Älä juosko noin nopeesti. Se näkyy joku hyppysi. Oi. Kohta lähtee. Ei lähdekään. Lähteekö? Sinne kyllä. Hyppy. Sieltä hyppäs. Nyt mennään tosta ihan. Ja tonne. Joo.